Moro. Ja sunnuntaiehtoota täältä verstalta kaikille. Alkaas tuo perkun putket olla hahmoteltuna. Pitäis vielä toi perhana konepelti sovittaa tonne. Ne on kaikki siellä noin putket vaan silleen niinku ikään kuin hollilla. Et sopiiko toi konepelti tuot paikalleen? Se on ihan kiva nostaa tonne. Yksinä konepellin korkeus on joku 1,70 m maasta. Niin ettei kolhi noita putkia, ne pysyy paikallaan. Tää nyt on tämmönen hahmotelma. Tuolta tuli imuputki, tuli nyt tonne. Tänne turpolle. Toi ahtoputki tuolta, silloin hyvin tilaa siellä nyt. Ainoa mikä tässä nyt on vähän arvotuksen kohta, niin on tämä konepelti, kun tulee tähän kiinni ja tohon kiinni ja tonne eteen kiinni. Mahtuuko tämä olemaan siinä tämä vaiko? Pitääkö sitä kiekautta alaspäin? Mä tuosta näitä käyriä tästä saumasta kumpaankin käyriä semmonen 2-2,5 senttiä lyhensin. Hitsailin kiinni ja se nyt on ainoa arvotus tossa sitten, että nyt se pitäis toi pelti vaan sit tosiaan nostaa. Ja kun katsotaan edestäpäin, niin aika liki tulee olemaan. Täältä jostain, että mä menkin tuohon etupainoon pää seisomaan. Mistäs mä sinne pääsisin? Mennään tuosta etuakselin kautta. Mä nyt pistän tuon tuohon johonkin, siksi aikaa, että pääsin kiipustamaan itse tänne. Näin. Täältä ylhäälläpäin se näyttäisi tältä. Tää putkiston rakennelma. Et toi tosiaan toi imukäyrän etäisyys sivupellis konepellistä, että mahtuuko se olemaan. No nyt kun siellä on noit 101 milliset putket käyrät, niin olisi ehkä voinut ottaa. Mä menen taas tuonne alas, pistän tuon kameran tuohon johonkin sojottamaan. Niin. Jos mä olisin laittanut tää suppari kappaleen tän turpon perään ja olisin ottanut 89 millin käyriin, niin olisi ollut ohuempi, jyrkempi, mutta kun mä pelkäsin sitä tätä tilaa täällä. Ja sit kun ei käyri ole koneen vierellä, ei pääs hahmottelemaan, niin koita siellä sitten jossain rautaliikkeessä arpo sitä, että kumpi siinä on parempi se 89 millinen vaiko tämä 101. Ja sitten kun tämä turpon kaulus on tuohon 101 suoraan sopiva, niin sillä mä päädyin tähän 101 milliseen käppyrään. Kun tosiaan pelkäsin sitä, että jos toi supistuskappale olisi pistänyt tänne, niin se olisi heilahtanut äkkiä 5-6-7 senttiä taaksepäin, mutta tosiaan toisaalta sitten käyrät olisi ollut hiukan jyrkemmät. Kun pelkäsin sitä, että törmääkö se jonnekin tän näin. Sen tähden mä en halua sitä supistusta tohon. Heti turvon perään vaan. Halusin sen tavallaan tänne. No, tälleen jälkiviisaana sen olisi voinut tehdä toisinkin päin näköjään. Että olisi se siinä mahtunut, mutta
Mutta sepä kun ei ole niitä käyriä tässä minkään näköisiä ton kokoisia, että olisi saanut sovitettua, että sopiiko ne sinne ja miten sopii. No ehkä sitä 90 käyriä olisi ollut, mutta ei ollut 101 käyriä. Niin tohon nyt pitäisi sitten noit, jos se sopii, niin toi hitsata kiinni toi immuputken jatko, sit käydä hitsauttamaan noita aluputket. Ne on tuossa nyt silleen hahmoteltuna, mutta nyt tarvitsisi toi perhana konepelti nostaa tonne päälle. Painaa kyllä. Mukava nostaa silleen, ettei kolhisi mihinkään noihin putkia, että ne pysyisivät nyt paikallaan siinä, mihin ne on hahmoteltu. Tai kai ne siis on jälkeenkin hahmoteltu, jos sieltä joku lipsahtaa pois. Katsotaan, mä koitan nyt nostaa sen pellin ton päälle. Tässä sitten taas kerran. Ties kuin monen kerran. Nähdään toi. Toi imukäppyrä käyrän tila, että mahtuuko. Siinä nyt muuta pitäisi olla, mutta se on ainoa semmoinen arvotus. Muuten pitäisi kaikki mahtua. Katsotaan. Jahka mä saan pellin pielle. No niin, pelti on päällänsä. Niinhän mä sitä vähän pelkäsinkin, ettei se piru mahdu. Tai ainakin on liki. No, eihän se ihan mahtunutkaan. Tää otti tohon konepelin reunaan kiinni. Tää nyt on paha, kun mä käänsin 2 vai 3 senttiä tuolta alemmas. Niin nyt tän jää 0,5 sentin rako. Voisi sitä kääntää nyt saman tien vaikka vähän enemmänkin, mutta se sitten kun sivupellis on kantti ulos ja sitten lähtee alas, niin tässä on sitten jo hyvin tilaa. Tuohon putkeen voi tehdä muutama pikku mutkula, ehkä silleen, että menee silleen nätisti sitten tuolla noin tuonne imutettöröhön. Mutta toi nyt oli semmoinen, mitä mä vähän odotin, pelkäsinkin, että toi ei sovi, mutta sitten tulikin ylläri, pahempi ylläri, perkete, joo. No, täältä mä turpalta tuleva ahtoputki, tääkin mahtui just tän näin. Tuolla on kyllä mahdollisuus tuolta nipistää hiukan. Että tän saa käännetty kauemmas tästä konepelin reunasta. Siinä ei ole paljonkaan rakotusa. Alle 0,5 senttiä. Sen saa nipistetty tuolta. Lyhentää tuolta. Vie tätä, kun tää nyt kerran tulee hiukan silleen. Toi putki tulee hiukan niin kuin silleen ulkoviistoon. Sen kanssa pystyy elämään kyllä helposti, mutta sitten toi välijäähyltä lähtevä putki tuonne imusarjaan. Siellähän se sitten roppleema onkin. Tässä kohtaa, kun on tää konepellin kiinni, rauta tämmönen kantattu U-pelti, niin tämähän meneekin tuo konepelli puolelta toiselle. Ja on sitten tuolla 2,5 senttiä alempana, mitä konepelli ulkopinta. Niin toi piru nyt törmää tuohon ahtoputkeen. Sen verran hyvin, että jotain on tehtävä. Tosiaan sitä onkin pohdinnan paikka sit perhana. Se nojaa tonne ihan hyvin.
Et siellä nyt semmoinen 15-20 milliä niin kuin tilavajetta. Että mitä mä nyt ton kanssa teen sitten? Miten ton ratkaisee? Kun sitten tuosta ahtoputken alapuolella tulee näitä hytikkaletkut. Tuolta edessä saisi hiukan letkui kyllä tän taaksepäin, että niitä saisi pudotettua. Sitten alaspäin, että saisi tuota putkea alaspäin, mutta sitten tarvitsisi tätä välijäähykin pudottaa alaspäin. Ja kun täällä ei sitten ole hirmusti tilaa tuonne värinä paimenni painekellolle, sinne etusormen pää menee just väliin, no ehkä sitä voisi kääntää hiukan ulospäin. Saisi enemmän tilaa. Tosiaan se nyt tulikin pohdinnan paikka, miten ton ongelma ratkaisee. Ei toi imuputki nyt ole mikään paha. Sitä pystyy tuo kääntää alaspäin monta senttiä, että se mahtuu. Mutta toi perhanan paineputki, en mä semmoista huomannut katsoa tuon konepellin takkaan. Että toi, tämä mikä tulee 2,5 per puoli. Se on, no kyllä mä sen tiesin, että se yhtenäinen rauta, mutta se on niin kaukana siellä konepelli niin kuin pintatasosta, kun sen pintatason mukaan mä sitä koitin noin putkisi vähän kattella siihen, mitotella. Niin. Mutta kun se on sen 25 milliä sieltä konepelli niin kuin alapinnasta alempaan, ainakin sen 25 milliä. Niin. Sieltäpä sen tulikin se tilanahtaus sitten sen perkeleen raudan takia. Pitää nyt pohtia, katsoa sitten sit maanantaina. En mä sitä nyt tässä pyhäehtoa rupea tekemään enää yhtään mitään. Se on nyt selville, mikä siellä ahdistaa ja mikä sopii, mistä pitää muokata. Mutta toi välijäähylti imusarja menevä putki, se nyt on se ison ongelma tosiaan. Saakele. Kun ei tullut semmoista niin katsottu sit tuolta noin, että tämä rauta tulee tuolta täällä puolta. Mutta ei näe ollenkaan sen vertaa mitä tois puolella. Tuolta se menee. Se makkaa putkeen päin ja sen verran sitä korkeut mittaisiin, että tämä raudan kantin alareuna, niin se on niin kuin konepellitasossa alapinnassa 25 milliä pyöreästä alempana. Sieltähän se ropleeni nyt sitten tuli perkele. Tätä putkeakaan ei oikein pysty pudottaa alaspäin, kun nuo hytikkaputket menee sieltä alakautta. Jos ne vetäisi yläkautta, niin sitä pitäisi pudottaa varmaan 40 milliä. Sitten rupeaa tulemaan tuo sitten taas toi ylävesiletkun lähtö lähelle. Meni pohdintaan nyt toi, miten toi mulkkaa. Eiköhän se siitä selviä, kun ajattelee asiaa sitten huomenna maanantaina uusiksi ja rupeaa miettimään. Hittolainen. Joo. Ei siinä auta, kun ruveta rakentelemaan uusiksi tai katsoa mitä muutoksia siihen voisi tehdä. Pikkuongelma vaan. Muokattamistommutteet on. Helkuta. No kyllä se siis saadaan mahtumaan. Pitää nyt vaan
miettiä, että mitä muutoksia olisi niin kuin luonteva tehdä järkevää. Kun toi saa kerrauta tuolla. Katsotaan nyt. Sen näkee sitten, mitä mä sille kehittelen. Juu, moro.